Hiira siinä huutti. Siellähän on jo haukipa tietenkin. Joo, on se nyt. Ihan videkkala tuo haukikin on. Kaikki tyhjää pari. Hyvä, ettei taimi. Hyvä, ettei rasvaevällinen on taimi. Se ei oo mukaan. Vähän irtua kun kohtuu. Vähän irtua, oi joiko rutiin. Ennen kuin venneeseen se vaan etumusta piti hauellakin. Haukia kettä. Haavia käyttää se. Mistäköhän pääsi olla? Ei täällä muita kalastajia näy vielä. Se on varmaan nekin tyhjää pyytänyt, niin kuin minäkin parina päivänä käy. Ei kalan kalta. On siellä joku nyt jytisee kovasti. Pitää ollakin varoa. Ei puistele niitä likoja pois. Auki se on tämä. No mitään. Sopivia vilehaukeja on se pikkuhauke. Jos tuo saa ylös. Kyllä se tulee. Eikä ne sijattu, kun tämä hauke on tässä rannassa. Ei, ei. Sielläkin joku jytisee. Menikö se alle? Ai. On laha. Näistä tykkää noin irakilaiset, että ne on paras kala. Kiiskejä. Tämä on se kalastajan painaja. Ei muuta kuin hauet isoneen vaan. Tämä on jo paljon enempi kuin se 3 kiloa. No, verkossa oli 2 ja tämä katiskas. Onkohan täällä kettä? Tänne. Oho, tämä on vähän huonosti. Ei ne mitään komiota otuksia nuo ole. Tuo lähenteli jo 4 kiloa, eli se on melkein kilo isompi, mitä se toissapäivänä saatiin.